Hei kaikki, olen Sofia ja tervetuloa Espanjaan, tervetuloa halloscooter.comiin. Halloscooter.com on paikallinen e-skootterivuokraamo edullisin hinnoin. E-skoottereitamme ei jätetä kadulle, toimitamme kotiovellesi ilmaiseksi ja sitten noudamme e-skootterin vuokraajan päätyttyä. Emme jaa, joten miten se toimii? Erittäin helppoa. Saatavilla on 2 mallia, Maestro ja Bandit. Katsaus malleihin tämän videon kuvauksen linkistä. Hinta on sama, 7 € päivä. Minimivaraus Maestrolle on 3 päivää, Banditille 4 päivää, Banditille vain painavampi. Jos vuokraat Maestron viikoksi tai pidemmäksikin ajaksi, hinta on 5 € päivä. Skootterin mukana tulee laturi, kypärä ja lukko. Kypärän käyttö on Espanjassa pakollista. Takuumaksu, jos varaus on enintään 21 €. Kuinka varata sähköskootteri? Erittäin yksinkertainen. Mene vain verkkosivustollemme halloscooter.com, valitse malli ja lähetä tietosi WhatsAppin kautta. Napsauta vain ja aja. Kiitos kun katsoit tämän videon loppuun, mukavaa päivää. Nähdään pian. We are for your mobility.